Täällä nukutaan aina, vaan otetaanko vielä kerran Jaakko? Svenska, svenska. Jaakko Kuuta, Jaakko Kuuta. Elä jo, elä jo. Ding dong dong, ding dong dong. Broder Jakob, broder Jakob. Sovade, sovade. Ring i dina klockor, ding dong dong, ding dong dong. No niin, olisiko nyt tarvittaisiin vielä nyt pieniä, jotka nostaa tämän syysoovareen, tämän Unikeon täältä tuonne lähteeseen tuon Katjan kanssa. Oletko sinä vielä vapaaehtoinen? Joo, sitten pitää vielä hetki odottaa. No nyt tuli yksi, sinä tutustu sinäkin. Otetaan nyt vielä kerran tämän. Joo, joka me otetaan sen. Jaakko Kuuta, Jaakko Kuuta. Elä jo, elä jo. Kellojosi soita, kellojosi soita. Ding dang dong, ding dang dong. Broder Jakob, broder Jakob. Sover du, sover du. Ring i dina klockor, ring i dina klockor. Ding dang dong, ding dang dong. Kyllä on sitkeä nukkuja. Mä tänkään se ja soovan, sooveren. Nykäinen vastapuolella ja här. Och kantinet kostar 10 euro per styck och 5 per barn. Sen har vi program. Lite musikunderhållningar också. Eli kasinolla on tämän jälkeen, kun saadaan selville kuka tämän Hangon tämänvuotinen nukkuja on, niin tässä kasinolla on aamiainen, 10 euroa, aikuisille 5 euroa. Lapsille meillä on siellä ohjelmaa ja lapsia leikitetään ja musiikkiakin on. Ja laulaakin saa. Näkyykö mitään eloa, koska ei näy mitään vielä? Ei näy. Livet nu i förtiden, men vi kanske kan ta och försöka. Hallå där. Hallå. Det är inget liv där ute, det är märkligt det. No. Jag tror att vi nu, herrarna, varsågoda, tarttukaa erkaan silmähönnän. Där kommer det. Tack. Och ta det väldigt försiktigt, vi vill inte ha några. Ja kuka sieltä nouseekaan? Tämän vuoden on Unikekoon Hannele Saulasmaa Paletti ja liikuntakoulun lehtori. Hannele Saulasmaa representerar balett och gymnastikskolan i Hangö är årets syysrovare. Nu är det med syysrovaren. Tansilla Unikekon meille aamuherätyksen. Hannele sanoi, että hän aina heräilee sillä tavalla, että hän venyttelee, niin katsotaan, että voi tulla vielä joku aamuvenyttely meille. Tänään voisi tässä tilanteessa venyttelyä tehdä, niin mä ajattelin vähän jumpata tässä näin, että mä saan selän vetreeksi. Hannele ei kuulu mitään hauska megafoni. Paina tosta, kuriset sinne. Noin. Kovempaa. Tapana, että aamulla herään pilateeksi ja syvää venyttelyä. Ja tässä ei hyvä. Paina tästä. Sama enemmän. Pieni pieni kuulla. Kuuda kovaa vaan. Perinteisesti mulla on ollut aina pilates aamuvenyttely. Ja nyt mä
Ajattelin vaan jumpata tässä, että mä pystyn siellä webpress tekemään. Joo, en tiedä mitä tapahtuu.